Munkin ammattikorkeaopiskelijat on ahkeria ja innovatiivisia, iloisia, tykkää tehdä yrityselämäprojekteja ja mukavia opettaa. Okei, meillä on tässä tämmönen yrityscase, eli tehdään Vaasan Salmalle markkinointisuunnitelmaa ja lähdetään brändäämään niitä ihan uudelle ulottuvuudelle. Meillä on tässä just kansainvälisen kaupan luento menossa ja käsitellään vientikaupan lomakkeita. PAMKissa liiketalouden opinnoissa painotetaan todella paljon vientikauppaa. Liiketalouden erikoistumisvaihtoehdot on taloushallinto, kansainvälinen kauppa, markkinointi, matkailu, oikeushallinto. PAMKissa täällä on todella sellainen mehenki päällä, että täällä on tosi inspiroivia nämä opiskelukaverit, ystävällisiä, jeesataan toinen toistaan ja mietitään myöskin vapaa-ajalla sitten tosi hauskoja hetkiä. Varmasti joudun olemaan yksi. Vaasas muutenkin mahtava kaupunki. Kaupunki, että täällä on hirveästi tekemistä ja harrastusmahdollisuuksia. Iloisia ihmisiä ja paljon opiskelijoita. Meillä on tosi kansainvälinen meininki. Sä voit valita yli 100 paikasta, mihin sä lähdet vaihtamaan. Täällä on ihmisiä melkein 50 maasta. Mä oon ajatellut lähteä ulkomaille työharjoitteluun ja se on täällä helppoa. Mä oon Tommi ja mä opiskelen PAMKissa